No niin, aloitetaan kipparikokous. Pyydän hiljaisuutta. Eli tervetuloa Järvilahikalojen avoimeen S-muisteluun 2025. Käydään sääntöjen tärkeimmät kohdat tässä nyt läpi. Eli kilpailuaika on lauantaina 11.10. kello 8-17 ja sunnuntaina 12.10. kello 8-15. Molempina päivinä aamulla on vapaa lähtö ja lopussa 30 minuutin siirtymä. Kilpailussa on sallittu kaikki vetouistelutekniikat ilman vaparajoituksia. Kilpailukaloina ovat ainoastaan istutetut järvitaimen ja järvilohi. Punnittavan kalan alamitta kilpailussa on 61 senttiä. Kalat punnitaan avaamattomina kurkkua katkaisematta. Kilpailun voittaa venekunta, joka saa painoltaan eniten edellä mainittuja kaloja. Joukkuekilpailun voittaa joukkue, joka saa yhteensä painoltaan eniten edellä mainittuja kaloja. Kilpailussa tulee vapauttaa kaikki rasvaeväliset kalat pituudesta riippumatta vahingoittumattomina. Kaikkien punnittujen kalojen pitää olla eväleikattuja. Kilpailukeskus on Padasjoen laivarannassa sijaitseva Palas, eli tämä missä nyt ollaan. Kilpailualueena on viralliseen kilpailukarttaan merkitty alue, mikä löytyy kaikkien ilmoittautujien kisakassista. Kisaprikan tulee olla mukana ennen kalastuksen aloittamista todisteena maksetusta kalastusluvasta kisan aikana. Huomatkaa, kisan luvassa ei ole vaparajoituksia, muuten paitsi luvissa on. Ja venekunnan kipparin tulee olla täysi-ikäinen. Pääasiallinen kisan viestintäkanava on kisan WhatsApp-ryhmä, jossa viestintä tulee pitää asiallisena. Vaihtoehtoiset viestintäkanavat ovat SMS, viestit ja puhelut. SMS-kutsu kisan WhatsApp-ryhmään toimitetaan venekunnalle kisa-ilmoittautumisen yhteydessä annettuun puhelinnumeroon ja se on myös QR-koodina kisakassissa olevassa kisainfossa. Eli tällainen lappu. Täällä on kaikki puhelinnumerot järvipelastusta myöten, jota me ei toivottavasti tarvita, ja myös kalojen tunnistamiseen tarvittavat jutut. Oikeassa alakulmassa näkyy se QR-koodi, mistä pystyy liittyä siihen WhatsApp-ryhmään. Saadut kalat tulee ilmoittaa 30 minuutin sisällä kalan saannista kisajärjestäjän toimittavan linkin kautta saalisrekisteriin. Vain tällä lailla ilmoitetut kalat hyväksytään punnitukseen. Ja se tulee tekstarilla se linkki, se sama linkki, sitä käytetään lähtöilmoitukseen, saalisilmoitukseen ja paluuilmoitukseen, joka on tärkeä. Muistakaa käyttää sitä, nimittäin tuosta tuulesta nyt ei tiedä mikä se on huomenna ja sunnuntaina. Niin on tosi tärkeää, että jokainen lokkaa itsensä vesille ja vesiltä pois. Ettei tarvitse sit ruveta mitään pelastusjuttuja hoitaa tuossa illalla. Turvallisuussyistä kilpailussa mukana oleva venekunta on velvollinen ilmoittamaan kisapäivänä lähteneensä vesille ja palanneensa vesiltä tekemällä ilmoituksen kisajärjestäjän toimittaman linkin kautta kisan osallistujarekisteriin. Näyttämällä Kisaprikka tai näyttämällä Kisaprikka kisakeskuksessa 1,5 tunnin sisällä kilpailuajan päättymisestä, eli lauantaina 18.30 ja sunnuntaina 16.30 mennessä. Ongelmatapauksissa ilmoituksen voi tehdä myös soittamalla numeroon, mikä tuossa ohjeessa nyt on ja löytyy myös infossa. Paluuilmoituksen laiminlyönti määräajan loppuun mennessä johtaa venekunnan sulkemiseen pois kilpailusta. Eli muistakaa, että jos on jotain ongelmia linkin tai jonkun muun kautta ilmoittamisessa, niin ensisijainen tapa on soittaa Pekalle. Niin. Eli kilpailujohtaja on minä ja numero löytyy täältä ja tämä toinen numero on Ossin numero, joka on tässä. Kilpailu osallistuvassa veneessä on oltava lakisääteiset pelastautumisvälineet jokaiselle kilpailijalle. Kippari tai venekunnan jäsen, joka on selkeästi havaittavassa humalatilassa on tuomassa kaloja punnitukseen tai osallistuu palkintojen jakoon,
aiheuttaa venekuntansa kilpailusuorituksen hylkäämisen. Kilpailijat osallistuvat tapahtumaan omalla vastuullaan ja järjestäjä pidättää oikeuden sääntömuutoksiin, jotka ilmoitetaan viimeistään ennen kilpailupäivien kilpailuajan alkamista. Eli jos tulee esimerkiksi säätiedotuksissa näyttää, että tulee tosi paha keli sunnuntaille, niin ennen sunnuntain kilpailujen alkuun siitä tulee kaikille tietoista linkkiä tai tekstarilla tulee se ilmoitus. Kysymyksiä? Jos ei ole kysymyksiä, niin ei muuta kuin kireitä siimoja kaikille. Kiitos. Kiitos.